No niin, tervetuloa kauden 21-22 Sapparaajia. Taululla lukee se, mikä tässä se iso kuva, minkä eteen ruvetaan tekemään töitä. Ja jos näitä asioita pystytään toteuttaa, niin mä näen, että meillä on tässä semmonen joukkue pelaajisto, jolle ei kannata mitään muuta tavoitetta asettaa kuin se, että mulla on paras. Tilanne purkaa Antalainen. Luoto ajaa iholle, pääsee kiekkoon, nousee maalille ja tekee maalin! Joona Luoto ryöstää! Joona Luoto ratkaisee! Hän tekee! Härskin kiekon riiston jäljellä ottanut avausmaali. Ja siitä menee rauhaa, aloitusvoitto! Tappara on Suomen mestari 2022! Se voittaa viidennen finaaliottelun 1-0! Ja voittaa Suomen mestaruuden 11 kertaa SM-liigan historiassa!
mestaruus kaiken.